Terve. Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Sähän voisit kans mennä sinne makuuhuoneeseen. Mitä se tarkoittaa? Makuukko. Et hakee maitonsa muualta. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Jätä se siihen. Mä oon ajatellut vähän keskiviikkona. Oho, hups. Kato kun lipsaat. Voi helvettä. On se vaan niin naurettavaa, että tuollaiset Aki Nikkisen kaltaiset nilkit, ne saa luumukiisseliä. No herran jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki vaan niin hirveetä. Niin ja nyt ei perunamuusia sängyssä. Varo vaan sinäkin, kun kuljet yksin tuolla käytävässä. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä putket. Ai, te olittekin jo kotona. No ei mun tietääkseni. Kaupallakaan voi aina yötä olla. Kukas kaunis homo sulla on mukanas? Kristiina, tässä on mun faija, Ismo. Hei tyttö! Hei vaan. Oikein hauska tavata. No, se sanotaan nyt oikein. Terve. Terve. Mä tulin vaan soittaa Kristiinalle taksiin. Käy peremmälle vaan. Ei anna olla jalassas vaan. Ei täällä olla keskiviikkona sängyssä. Haluut sä turpaas? Tai muuten, niin sä voit lähteä vaikka kotiin. Joo, kiitti. Oliks toi veski? No eihän sitä voi tarkkaan tietää. Ei meillä ole. Sähän oot reilulla päällä. Ja pitäähän sitä nyt keskiviikkona. Niin kuin ei omille. Kyllähän sullakin nyt pitää. Niin kuin mä oon heikompaa sukupuolta. No onkos tuo Kristiina sitten isäs? Hei, mitä sanoisit, jos mä haluaisin mennä jollekin kundille yöksi? Hei, lata, nyt noin! Niin mä tiesin, että sä suhtaudut siihen noin. Sun luumukiisseliä on. Kyllähän sä nyt sen käsität. Sitten mä heitin sen murhaajan vankilaan. Mä rupein tommoista taikavarvua. Kaatelin maidotkin lattioille. Luulisin, että sitä pelottais, kun on siirtymässä Persuksiin. Mutta ei mua pelottanut yhtään. Musta tuntuu, että mä en pelkää enää mitään. Sillä Akille sille pitäisi antaa pupupöksyä. Mä aion jättää Ulla. Aikaisemmin en olisi uskaltanut. Mitä? Kuka sitten hoitaa talkkarihomma? Ei taida olla enää mun päänsärköni. No, mitenkäs se murhamies nyt ihan siellä vapaana tallustelee? Taneli! No kenestä äsken oli puhe? Akista. Se on vapaa kuin ukko. Ja Suomi mukaan oikeusvaltio. Herra yksin tietää, mitä se seuraavaksi tekee. Mitään muutosta ei tapahdu, jos ei itse sitä muutosta halua. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Että mun piti taivaan portilla asti käydä ennen kuin sen tajusi. Aivan. Turha syyttää muita, jos ei tee itse. Luumukiisseliä. Hei taas. Yksi ukko. Hei, mä ihan oikeesti haluaisin jutella sun kanssa sun kokemuksista. Ja nimettömänä, jos sä haluat. Mitä jos mä haluan? Mietis nyt tarkkaan. Kato, sä saisit mahdollisuuden kertoa oman versiosi. Hei, eipäs. Ja missä se viipyy? Sulle mitään olutta tarjoilla, sä oot niin sekaisin jo muutenkin. Mitä se oikein on? Taneli! Homo! Tänne ja heti. Hei, jos sä et palvele mua sun kaupassa, niin mä en palvele sua mun kahvilassa, eikö se ole reilu peli? Poika. Ukko. Hei, otetaan nyt ihan rennosti. Mä oon ennen kädet alas. Aki, sä voisit mennä ulos ottaa vähän happea. No mä en vetää vaikka yhden reekin. Joo, vedä vaikka koko toppa.